on videon kannattaa. Mikä on bändi teillä? Bändi. Joo. Täällä on ihan Erakossa, eli menee yhtyä. Tulee aika paljon meitä ihan kattoo, että tulee olevan todennäköisesti aika täynnä tää illalla. Ainakin viime kuulta mä en usko niinku yhtään. Mitä mä en usko niinku yhtään? Lähetään tästä just roudaa kamoja tuohon lähimpään baariin, mikä tästä mun himasta löytyy. Ja tota, me ollaan treenattu täällä, eli mun olohuoneessa on ollut meidän treenikämppä. Joka tapauksessa tää on se vaihe, kun alkaa niinku duunit ja se hikoilu. Meikkaan, että tulee hauska ilta. Näyttäisi olevan hyvin jengiä tulossa mestoille. Hommat isolla kuin valomies paikalla. Tää tulee lopullinen sijainti tälle. Tule kyykyssä siinä. Pitää laittaa kyykkyyn tuonne pöydän alle. Eli näin lava rakentuu helposti kuin ulkoistaa. Ne 2,5 tuntia meillä meni, roudattiin tosta kammat tähän. Ja saadaan pari kaljaa tosta kaupasta ja käydään tosta latautumassa tähän showun. Otatko to, toisen tai lisää? No kyllä, kiitos. Tai jotain. Nyt ollaan päästy tähän vaiheeseen, kun aletaan tekee bisnestä, eli vapaaehtoista lipun myyntiä tässä. Niin kuin huomaatte, niin se on erittäin vapaaehtoista. Mä tykkään myös siitä, miten noi jotka ei niinku, ne vetää niinku ihan laput silmillä tosta kovasti. Ne vetää hyvin silleen niinku, en mä vaan vahingossakaan huomaa. Kyllä. Ja ihmiset sanoo, että musiikkibisneksellä ei voi elää. Ollaan joo itsellensä maksavaurio. Vapaaehtoisen sä saat mieluus. Tai siis ihan varmaan kaikki ottaa rahaa vastaan tää ympäri. Kyllä, mutta se on kyllä, mutta tää joo, et tähän, jos sä käyt joka pöydässä tekee sen, niin kaikki. Kyllä. Mut kiitos. Hei, kiitos tonne. Tää on ensimmäisen, jos on, ei tarvitse seuraavaksi. Meitä. Täällä Tampereelta asti on lähtenyt. Aja. Tervetuloa Tampereelta puistoon. Kyllä, kiitos. Että teet on tullut näin paljon jengiä tänne, kiitos. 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 Jos on tehty kartta, niin siinä on ollut koko Suomi melkein. Tämä on aika törkein siistiä, että on tullut kaikki tänne tällaiseen baariin. Katsoo Erakossa keikkaa. Sun on nyt ihan turha, mua en.
moni kysyy aina, että miksi täällä. Ja se syyhän, miksi me ollaan täällä, on se, että täällä me pystytään olla jokainen kautta läsnä. Tosi hyvä fiilis, tosi hyvin. Porukka oli ja te lauloitte todella hyvin ja minäkin semmonen tykkäsin tätä hyvää musiikkia. Ei mitä perusrockia kaikkia laidasta laitaan ja jengi oli mukana ja silleen niin läheltä ja se oli vaan hauska, superhauska. No niin Matti, otetaanko rommikolaa? No todellakin otetaan rommikolaa. Okei, kello on 4.30 yöllä. Ja koitin mennä nukkua äsken, mutta tietty on vielä niin kuin tosi paljon tää tila on semmoista adrenaliinia ja muuta niin kuin veressä. Ei tullut uuni, tuli joku semmoinen fiilis, että haluaisi tulla vielä sanoa nauhalle sen, että on jotenkin tosi kiitollinen siis siitä, mitä kuuli teiltä ihmisiltä ton päivän aikana, siis lähinnä ton keikan jälkeen ja sen jälkeen. Sitä ei niin kuin moni ehkä varmaan tajua sitä juttu, että kuinka tärkeä ja merkittävä juttu se on, kun joku kertoo sulle, että se mitä sä oot tehnyt on tärkeää sulle ollut, koska se on se niin kuin ultimaattinen mun mielestä se palkinto tästä koko hommasta. Niin kuin mä sanoin monille tuolta tänään, niin se kaikkein siistä juttu. Sain jutella teidän kanssa ja olla teidän kanssa läsnä tuossa illassa, joka oli ihan törkeen siisti. Kiitos siis vielä. Sitten olisi tämä viimeinen osuus tässä keikan järkkäyskuviossa, eli kamojen poissaku ei ehkä lempiosuute, niin kyllä tämä silleen taas motivoi, että voisi yrittää soittaa ehkä enemmänkin joskus keikkoa kuin yhden keikon, vaan toisaalta niin kuin tuolla juteltiin monen kanssa, niin se oli ehkä yksi siistemisytys tässä nimenomaan, että tulee vähän uniikimpi juttu. Saatko soittaa lisää biisejä vai eikö soittaa? Onneksi varmaan löysään hyrteruppa kiristeli kylkeen on ylpeen. Etteen mä menis, koska jalas tuoda tuoneen. Mä alkais olee Erakossa keikkavuosi paketoituna just. Kantelin vikoja kamoja tästä autotalliin. Oli törkeen siisti ilta. Moni kysyi just sitä kysymystä tuolla keikalla, että miksi vaan yksi keikka. Mä tarviin muita ihmisiä tosi live-hommat mun ympärille ja aikataulut on välillä hankala säätää. Ja keikkailu ei ole periaatteessa niin easy kuin moni luulisi, kun sitä tekee mun mittakaavassa. Se vaatii aikaa tosi paljon. Ja varsinkin jos lähdetään niin kuin yhtään tonne pidemmäksi, niin se tarvii aikaa, mitä meillä ei tällä hetkellä niin kuin hirveästi ole. Koska sitten jos on vapaa-aikaa mullakin esimerkiksi, niin mä mielelläni käytän sen siihen, että mä teen teille sitä musaa ja mulle sitä musaa, mikä on kaikkein tärkein juttu tässä. Toivottavasti näitä voisi tehdä enemmän jatkossa. Tuo oli ihan törkein hauskaa ja niin kuin, olisipa jokainen päivä tommonen kuin eilinen oli. Sulle vittu kunnipää! Olen tosi kiitollinen. Kiitos.